Niin, morjesta. Pikku casual roundin videota. Samalla vähän esitellään Vaasan tämmöstä pikkunättiä puistorataa arboreettu. Ykkösväylä 88 metriä. Laittaa oikealle tuonne kummun alkupää. Oikeastaan kaksi eri vaihtoehtoa. Isolla hyssällä tuolta puitten yli kiertää, että olisi todella matala ja pieneen gappiin tuossa semmoinen flexifore. Koska ollaan vähän casual roundilla, mutta samalla treenaamassa, niin pelataan molemmat ja valitaan sieltä se huonompi. Surkea avaus. Jatketaan tästä. Numero 3, 93 metriä. Aika paljon pyydetty päästä putsilla tuonne tähän vastaseen, mutta treenin takiahan täällä ollaan. Jonkun verran, niin tuo heiveröinen kamera, jonka itse kyhäsin, niin ei ehkä pidä kameraa ihan täysin paikalla, niin saattaa olla vähän heilumista matkan varrella. Ei anneta sen kuitenkaan häiritä. Väylä numero 4, 65 metriä, korotettu kori, ja pitäisi olla aika peruspelillä selvitettävissä. Täällä numero 5. Äärepäs 80. Varaan seittää tuota isosta gapista hyssällä. Väylä numero 6, 93 metriä. Tietä myöten tuossa lopussa taittaa oikealle pikkusen. Me ollaan aika paljon taas pyydetty hakea putsilla putille, mutta lähdetään koittamaan.
väylä numero 7, eli pankkiväylä. Tietäjät tietää. 76 metriä. Ja tuossa isosta kivestä, niin oikealle toisen vähän pienemmän kiven takana. Puoli sokkona oikeastaan. Jäikö sisään? Surkea heitto! Jaa. Ei ihan tullut sitä kolmatta holaria tälle väylälle. Siinä se lepää. Ketjusta tuli ulos. Täällä numero 8, 91 metriä. Ei voi sanoa, että suoraan saa heittää loppuun kevyt reidin, niin hyvä tulee. Ison koivu just oikealta puolelta. Hyvä aukko. Sillä pitää olla itsepäinen. Ei meinaa millään uskoa, että näissä keleissä tuo midari ei taho oikein lentää sitä 90-100 metriä. Taas 2-5 lyhyenä. Seistillä jatketaan. Väylä 9. Väitetysti 123 metrinen, mutta veikkaisin lähempänä 110. Low ceiling, iso gapi, niin lyö kiekkoa menemään ja loppuu feidi vasemmalle. Seippi vai putti? Puttihan se siellä. Täällä numero 10. Kevyt pikkukääntö oikealle lopussa. Voi palata korolla tai backerillä. Ja sit 3 metriä myötä se. Nyt se putti toimii. Ai helppo se sitä rataa. Lähdetään metsästään kalkkunoita. Väylä numero 11, 73 metriä. Ihan pillisuora. No joo, päästiin ison linnun makuun. Viimeistä viiää. Täällä numero 12. 76 metriä. Kahden ison koivun välistä gappiin ja kevyt feidi loppuun, niin siitä tulee hyvä silloin. Katsotaan viikon luontovideossa orava käy pöllimässä linnulta siemeniä tuosta pikku lintu.
häkistä tai mikäli onkaan. Kohta hyökkää kimppuun varmaan. Puolustaa reviiriä, kuulostaisi siltä. Näin niinku valistumaton arvaus. No joo, annetaan orava olla rauhassa. No joo, semmonen kierros arvalla, jos en väärin laskenut, niin -6, ja se on ihan sitä tulosta, se on mitä täällä pitääkin tehdä, että peruspelin väyliä aika paljon, ja niin kauan kun antaa itselleen mahdollisuuden tehdä tulosta, niin kyllä se tulos sieltä syntyykin, että takki auki ei tietenkään voi lähteä pelaamaan, että kyllä täälläkin bogea saa siinä missä tahansa muuallakin, mutta tämmönen seikkailu tällä kertaa, jatketaan uusissa merkeissä, uusien videoiden parissa. Ja moro.